Mitä joulupukille kuuluu ja mitä se nähdään? Aina hyvää ja joulun alla varsinkin. Paras keikka-aika alkaa niin lähestyä. Ja tää Karkkila on siitä mielenkiintoinen juttu, että Pukin mielestä lapset. Tää on kyllä kaikkein makein kaupunki täällä Suomessa. Olemmeko me samaa mieltä, että on makein kaupunki? Kuulostaa siltä. Niin. Vuosi sitten joulupukki myös täällä kävi ja yleensä käynyt pari kertaa vuodessa, niin kysynpä Pukilta, että oletko vielä tänä vuonna tulossa? No kyllä, on 24. päivä joulukuuta tarkoitus tulla katsomaan kaikkia lapsia ja aikuisetkin saa siinä ohessa tervehdistä. Onko postia Värttilästä tullut Pukille? No, sitä tulee päivittäin ja itse asiassa mä luin tosta tänne ajomatkalla sinun lähettämässä kirjasta. Se oli... Nyt tämä menee jo vähän liian henkilökohtaiseksi. Se oli Pukille tarkoitettu eikä kaikille kaupunkilaisille tiedoksi. Mutta voitko nyt vähän sanoa, mitä mä toivoin kaupungin näkökulmasta, elän niitä omia toiveita. Kaupungin näkövinkkelistä sä tietysti toivoit sitä, että talvi olisi suatuissa ja verotulot olisi mukavia ja kaikki budjetin määritelmät toteutuisi niin kuin valtuustonen aikanaan päättää ja sillä lailla. Aika pitkä lista toivomuksia. Totta, minä lähetin toivomuksen Pukille, että erilaista hyvää tänne Karkkilaa voisi tuoda ja toteuttaa. Me ollaan tehty kaupungin tämmöinen pörskotti joulupäätös. Joulunhan liittyy läheisesti se, että kansa lähtee verolle pantavaksi. Me olemme toteuttaneet sen, että nyt ei erityisesti tarvitse lähteä, vaan meillä on veroprosentti ihan sama kuin viime vuonna. Tänä vuonna ensi vuonna se on aivan sama. Tältä osin ollaan tehty hyviä päätöksiä. Jotain muita hyviä päätöksiä, mitä me täällä Karkkilassa tehdään. Kyllä minun täytyy sanoa, että Pukki on näin vanha, niin vanhasti aina mieleen, että Pukki hoituu ja kaikkien muiden lasten ja aikuisten, mutta vanhusten hoito myös, se on aika tärkeää. Hei, nyt täytyy sen verran keskeyttää. Ottakaa lapset kaikki vieruskaveria kädestä kiinni ja sanokaa hyvää joulun odotusta. Justiinsa näin. Nyt voisi jatkaa kyselyä. No niin, kiitoksia Pukille ja kansalle, että täällä hyvää joulua odotellaan. No, onko Pukki ehtinyt käymään naapurikunnissa? Meillähän on ja naapurissa, niin onko ollenkaan vääntöinen? Onko nyt, saavat nyt lahjoittamaan joulua? No kyllähän minä olen sielläkin pyörinyt ja käynyt tervehtimässä ja siellä kaiken näköisiä asioita pyörii niin puolella miettivät kovasti sitä, että alkaisiko ne hakea yhteistyötä jostain muualta kuin täältä Karkkilasta päin. Mä näyn. Me jäädä katselemaan sitä, että miltä se näyttää. Mutta mitäs nämä meidän karkkiolaisten lasten toiveita käydään? Me autetaan terveyttä ja rauhaa ja isille ja äidille mitä yhteisöä. Vai onko siellä tavaraa ja Kyllä yllättävän paljon tommosia tietokonepelejä ja kaikkea varsinkin näitä tietokoneita. Niitä on toivottu karkkia, toistia, muistimia. Yllättävän vähän on toivottu pehmeitä paketteja, ainakin lasten toivottu. Kyllä ne kivoja on ne pehmeetkin paketteja. Ei, tietokonepelin kannalla tässä tuntutaan olevan aina. miten on tuleeko pelejä meidän lapsille. Kaikkihan ne niitä tarvitsee sitä puusta ja kännykkääkin kun toivoinen. Ai te olette Kyllä niitä tulee ja tämä yhteiskunta menee siihen malliin, että kaikki toimenpiteet pyydetään vaan kokolla tietokoneelta, ettei tarvitse enää mitään asioita olla huono. Sen takia pitäisi opetella alusta lähtien näitä tietokoneiden käyttöön. Mitäs kuuluu korvatunturille jääneille koulutusnuorille? Se ei ole reikkiä. Se jäi kohtamaan. Ollaan louhimaisti vielä illalla edessä. Pääsee. Eikö tällä reikkiä
tuolla muualla käyty. Ihan Karkkilaa varten käyty. Tänään tuli vain Karkkilaa. Tää on niin makea paikka, että tänne kannattaa aina tulla. Eiköhän anneta joulukuulle appoihin ja siirrytään ohjelmasta eteenpäin. Tervetuloa kaikille ja joulun paikkaan.